Puheenvuoron on pyytänyt veli Haakso. Jos veli Haakso tulee tänne. Veli Haakso. On puhuttu paljon tuosta petäistön asiasta. Much has been spoken here concerning petäistö. Minä en halua siinä paljon aikaa kuluttaa. I do not wish to use much time on that. Mutta lyhyesti sanon jotakin sen puhujaksi tulemisesta. But say a few words Eli alkamisesta tällä coming to speak. Hän tietääkseni Kanadassa ne harvat uskovaiset ensin tahtoi sitä puhumaan. As I know that you Christians in Canada first asked to speak. Mutta hän ei menestynyt siinä. But he did not work out. Ne eivät puhuttaneet sen enempää. Nor did they keep him any longer as a speaker. Mutta sitten hän oli kulkemassa jonkun entisen saarnaajan äijän Matti Äijälän kanssa. And he was traveling with one speaker, Matti Äijälä. Niin se lähetteli kirjeet, eli tiedon sinne meidän lännen seurakuntiin, että silloin ja silloin hän on siinä seurakunnassa ja silloin siinä ja siinä ja pidetään seuroja. He sent letters and notices to those congregations that he would be at each one at a certain time and could keep services then there. Mutta tällaiset puhujat olivat niin outoja ristillisyydelle, että ne eivät ottaneet vastaan. Ainoastaan yhdessä seurakunnassa hän oli pitänyt pidettää 2 seuraa. But such speakers form was so strange unto Christians that they only accepted them at one congregation. Sitten hän meni sinne Los Angelesiin. Then he went on to Los Angeles. Siellä eräs koska kuollut vanha sisar kertoi, One sister in faith who is already passed away related, että petäistö oli ottanut motellikko, ei hän tuntenut ketään ja sieltä motellista sitten soitti hyvin myöhään illalla, olikaan 9 tai 10 aikaa. that petäistö coming there had taken a motel and he did not know anyone by their phone late in the evening. Että hän tulee käymään siellä. That he will be coming there. Tuo sisar sanoi, että ei tulla näin myöhään enää. He said she had told him not to come so late anymore, Mutta hän kuitenkin se tuli. but he came nonetheless. Ja sinä iltana hän oli heti kertonut, että he piti seuroja tuolla tullessa. And that evening he had told that we could service on the way. Niin se sisar sanoi, että joo, hän näki lehdestä tämän asian. And she said she had seen it from the paper. No nyt Saksoni-vainajan lapset, eli Saksoni-vainaja kysyi sitten lapsilta, kun kuuli varmaan tätä tietä, että se on itse esitellyt, että hän on puhunut. And that Saxon had asked when he heard that he had said, introduced himself as a speaker. Että tällainen itsensä asettaja tukkiminen saarnaajan paikalla esitteleminen, tällainen on ollut petäistön saarnaajaksi alkaminenkin täällä Amerikassa. That even the beginning has been such that he has established himself as a speaker. Että ei ole ihme, jos loppu on niin ikävä kuin on. That it is no wonder that the end is as sad as it is. Mutta sitten minä puhun toisesta vakavasta asiasta. But then I will speak of another serious matter. Seurakuntana ja Jumalan lapsina As a congregation and God's children, olette varmaan ajatelleet, että meidän puhujaveljen rakkaus on ehy. have no doubt been of that opinion that love between the brothers is well. Mutta surulla täytyy sanoa, että se ei ole ehy. But with sorrow we must say that it is not so. Ja meidän välillä on ollut murhetta, There has been sorrow between us.
mutta me emme ole halunneet sitä liian aikaisin paljastaa seurakuntiin. But we have not wished to reveal it too soon to the congregation. Ja minun murheeni, erikoinen murhe alkoi ilmenemään vuosi pari sitten. And my special sorrow began a year or two ago. Meillä oli puhujain kokous. We had a speakers meeting. Ja nuorten uskovien kesken oli ilmestynyt semmoinen pieni lehtinen, And a small paper had been published among the young Christians or appeared there, joka oli painettu Kuparisaarella. which had been published at the cover country. Ja eräässä tässä lehtisessä And in this small paper, 3 nuorta veljeä the 3 young brothers kirjoittavat artikkelin ja valittavat siinä artikkelissa wrote in an article and lamented there Kuparisaarten nuorten uskoa tunnustavien syntistä elämää ja synnin luvallisuudesta elettyä elämää. of life of sin and permissiveness of sin among young believers in the cover country. Koska tämä artikkeli oli julkinen ja se on luettu seurakunnissa, As this article is open and has been read in the congregation, niin minä en näe mitään väärin, jos minä vähän toistan niistä synneistä, mitä siinä kerrottiin. I see nothing wrong even though I speak of those things that were written there. Että monet elävät kortin pelussa, se oli yksi. One was that many live in card games, Ja kiroukset ovat yleisiä henkessä. and cursing was general. Sitten kaiken tanssipelien ja niiden tanssilaulujen mukana olevien seksilaulujen eli vuorolaulujen kuunteleminen on hyvin yleistä. And also in general was listening to worldly music, sexy music and so forth, Ja television katsomiset and looking at television. ja mahdollisesti siinä oli vielä, mutta nämä oli niin kuin sellaisia vakavampia asioita. These were the most serious there. Minä pyysin, että luetaan tätä nyt puhujan kokouksessa. I requested that this would be read there at the speakers meeting. Ja se luettiin siellä ja It was read there. Erikoisesti Törölöiden taholta Especially from the Bishop Törölös. tuli sellainen nuhteleva sävy niitä veljiä kohtaan, jotka sen oli kirjoittaneet. There appeared to be a rebuke towards those brothers who had written it. Ja Pekka-veli sanoi sitten, että asia on hyvin, hän on niitä nuhdellut ja ne on tehneet parannuksen. Peter said that matters are well and spoke to them and they have repented. Niin minä kysyin, että onko ne veljet kirjoittaneet valhetta sitten? I asked if those brothers had been writing lies. Että jos ne tuollaista valhetta kirjoittaa If they are writing such lies nuorten kristittyjen elämästä, of the life of young Christians, niin ne täytyy ottaa seurakunnan eteen nuhdeltavaksi ne miehet. they need to be rebuked before the congregation. Niin Pekka-veli sanoi, että ei ole kirjoittaneet valhetta, sellaista se on. Says that they have not written lies, that it is such. Ja sillä lailla hekin on eläneet, se lisäsi. And there has been such lies even in my time, he said. Tämä oli mulle sellainen vakava yllätys ja It was a serious surprise to me murheen aihe. and sorrow. Todella Valtteri veli tuumaa siihen, todella Valtteri veli käytti puheenvuoron Brother Walter Törölä spoke in turn ja sanoi, että siitä huopuu, en muista varmaan oliko se ison esikoisuuden vai
uuden heräyksen henki tuosta kirjeestä. I do not recall if it was that he said the spirit of newbornism or new, firstbornism or new awakening. Nimittäin se 3 pojan kirjeessä. After the letter of those 3 boys. Me keskustelimme siitä We discussed thereabout. ja kyllä tällaisia kysymyksiä oli, että mahdollista oli, että ne liian kuivassa hengessä sitä kirjoitti, mutta And it possibly was that there was a dry spirit that se minua jäi vaivaamaan, että that led to trouble with. minä sen tunsin, että esimerkiksi todella veljet, niin I felt that the other brothers. Valtteri velikin sanoi, että villiähän ne on nuorena olleet, mutta And one brother Walter said that they had been well when they were young. että siitä ne on sitten keskeytyneet toimellisiksi seurakunnan jäseniksi. But then become useful citizens in a congregation. Minäkin olen aika monta kertaa Kuparisaarella käynyt ollut seuroja pitämässä. I have been quite a few times keeping service at the copper country. Ja 10 vuoden aikana ylitti mitä olen tällainen kaikkiaan ollut Amerikan kristillisyyden parissa. In the past 10 years or so that I've been in the midst of the Christians of America. Aina on kuulunut valituksia Kuparisaaren nuorten jumalattomasta eikä synninluvallisuudesta elämässä. I have always heard laments concerning the ungodly life of the youth in copper country. Niin minunkin henkeä se ahdisti niin paljon, It oppressed my spirit this much, että minä en voinut vain jäädä siihen, että osoittaa, että toiset ei ole sitä kylliksi nuhtelleet ja oikeassa raistiudessa. that I could not leave it there just to show that others have not spoken thereof and revealed themselves. Mutta kun oli kyllä kulunutkin kohta 5 vuotta, kun minua oli Kuparisaarelle tahottukaan. Nämä toiset seurakunnat minä olin kyllä kiertänyt monin kertoihin. And there was perhaps 5 years since I have been called there last, having traveled these other congregations several times. Paitsi mitä juhannusseuran yhteydessä olen kävässyt siellä. Besides being there during St. John's service. Ja kun ne viime talvena sitten tahto sielläkin käymään, niin minähän kävin. And when they asked me to come there last winter, I came up there. Ja minua ahdisti tämä niin, että minäkin haluan vereni vapauttaa vielä niiden nuortenkin kohdalle. And it pressed upon me that I needed to free my blood concerning those young ones. Ja julkisesti saarnassa nuhdella ja varoittaa näistä synninluvallisuudessa ja synnistä elämisestä. And openly in a sermon rebuke and remind concerning this perversiveness of sin. Sillä minulla oli se ymmärrys, mitä Jumala sanoo sanastaan, I have this understanding as God says in His Word, että näitä te teette ja näistäkö minä vaikenen. that you do these and should I remain quiet then. Ja ymmärrys myös Jumalan sanasta, se mitä profeetan kautta sanotaan. And the understanding of God's Word, as the prophet has said, Jos sinä näet, että vanhurskas syntiä tekee, if you see that the righteous commit sin, ja sinä et sitä varaa ja hän kuolee hänen synneissään, and you do not warn him and he dies in his sins, niin minä vaadin veren sinun kädestäsi. I will ask the blood from your hand. Että te rakkaat ymmärrätte, mikä vastuu meillä saarnaajilla on. You beloved understand the responsibility of us speakers. No niin paljon kuin mitä itse olen itsestäni ymmärtänyt Jumalan hengen ja armon vaikutuksia. As much as I have understood in myself concerning the great effects of God, Niin Jumala avasi minulle sanansa. Ei se ole aina avannut, monta kertaa pitänyt kuivia saarnoja pitää. God opened His Word, and it does not always take place for I have to keep many dry sermons. Mutta erikoisesti tällä kertaa Jumala avasi sanansa. But God opened His Word especially this time. Ja joissakin muissakin saarnoissa siellä Kuparisaaren perällä. Ja muuallakin sillä kuukauden matkalla niitä tein.
several other occasions at their copper country and along the journey that I took. Minä näin, että todella veljekset eivät jääneet minua rakkaudella muistamaan. I saw that the fellow brothers did not need to remember me with love. Jotakin oli jälleen ilmestynyt meidän välillä. Something had appeared between us. Minä kysyin helluntai-seuroissa Puketossa Valtteri veljiltä, At Pukeilu's Pentecost services, I asked Brother Walter, että mitä sinä ajattelit minun Kuparisaarella käynnissä. what did you think of my trip to the copper country? Valtteri veli sanoi, että kyllä hänelle jäi sellainen tunne, Brother Walter said that it seemed to me että sinä olit siellä ylitarkastajan hengessä liikkeellä. that you were there as a high examiner or inspector in that spirit. Minä sanoin hänelle, että luuletko Valtteri veli, I said in these words that do you believe, Brother Walter, että pyhä henki lähtee siunaamaan ylitarkastajan hengen. that the Holy Spirit will bless the spirit of a high examiner? Että kun tällä matkalla minua se pakkasi hävettämään, Or this shamed me almost on that trip, että kun tuntui, että tunti ei voi riittää saarnan mitaksi. that an hour is not sufficient for Sanomista oli peräänti, mutta kun kohtuus on kuitenkin kaikessa. that there would have been more to say, but there is reasonability in all. Niin monet yritin sitä supistaa tuntiin. I tried to close it within an hour. Ja myöhemmin minä sanoin Valtteri veljelle, että kuule Valtteri veli, And later on I had told him here minä olen murheellinen, that I am sorrowful, että onko sinulla korvat menossa niin umpeen, that our ears closing, että sinä et enää erota pyhän hengen kautta saarnattua sanaa ja ihmisestä lähtevää sanaa. that you cannot separate a sermon that comes from the Holy Spirit and what comes from flesh. Valtteri veli sanoi, että sitä saattaa erehtyä luulemaan hengen vaikutukseksi niitäkin, mitkä ei ole. And he answered that person cannot hear or think that it is a revelation of the Spirit what is now. Tällä tavalla on rakkaus alkanut särkymään näiden rakkaiden veljen kanssa. In this way love has begun to crumble between these beloved brothers. Ja tämä tässäkin kokouksessa on tullut julkisen asia, And in this meeting this matter has come open. että petäisten ympärillä on julkinen eri seura. That about the Zionist is an open heresy or vision. Ja hänessä oli väärä henki. And he has a false spirit. Joku vakava saarnaaja veli sanoi minulle, joka tuntee Valtteri veliä tarkemmin. Ja One sincere speaker, brother who knows Brother Walter well told me että Valtteri veli ei ole uskonut, että petäistössä on väärä henki. that he has not believed that or Walter has not believed that has a false spirit. Ja kyllä ne monet hedelmät siitä näyttää, että niin se asia on ollut. And the fruits would see that the matter has been such. Valtteri veli sanoi eräässä keskustelussa, että hän ei ole kun on artikkeleita kirjoittanut, hän ei ole halunnut kajota paljon petäistön asiaa. Brother Walter said in one discussion when he has written articles, he has not wished to dwell much upon the matter of Bethesda. Ja se on paljon mahdollista. And it is very possible. Mutta kyllä me jokainen ymmärrämme, Valtteri veli ymmärtää, että We all understand together with him väkisten ne tulee mieleen ne asiat, mitkä kristillisyydessä on menossa, silloin artikkeleitakin kirjoittaa. that those matters that are in Christianity come to mind when we are writing articles. Mutta vaikka koittaisi välttääkin niitä, And even we attempt to avert them, niin jos hänen sydämessään, ymmärryksessään oli se ymmärrys, että petäistössä ei ole väärä henki, if it felt in his heart that Bethesda did not have a false spirit, niin siinä pakosta tulee silloin se ymmärrys, että ne, jotka petäistö ovat niinkin raitisti hoitaneet, niin kuin Suomessa ja täällä, niin
ne täytyy olla sinun väärässä. Bound to bring forth that understanding then that those who have taken care of these matters in this way are in the wrong. Siitä ei pääse mihinkään. Sitä ei voi niin kaksimielinen olla, että siunataan molemmat työt, kun ne on vastakkain kerran toisin. We cannot be of two minds in this way to bless both works when they are against one another. Ja vaikka Valtteri-veli ei olisi niistä halunnutkaan tajota, niin minun täytyy murheella sanoa, And even though Brother Walter would not have like want to refer unto them, I have to sorrowfully että say kun sen Petäistön Suomessa käynnin jälkeenkin lueskelin artikkeleita ja ennen, that when I read articles after that I used to script to että voi Valtteri rakas, kun et menisi liian pitkälle tuossa. that told Brother Walter that you would not go too far there Väärän siunaamisessa ja väärän puolustamisessa. to protect and bless the wrong. Mutta Jumalalle minä lupasin, että minä kyllä rukoilen Valtterin puolesta. But I promised God that I would pray for him, Sillä se on meille kaikille rakas. for he is beloved of us all. Ja asia on siis tilanne tämä, And the matter is such, että niin paljon kuin minä olen hengessä tuntenut, as much as I have felt in the spirit, niin yleensä Amerikan Sionin puhujaveljen välillä between the speaker brothers in America, meillä ei ole, meillä on ehyt rakkaus ja hyvä rakkaus. there is hope and good love between us. Mutta Valtterin veljen ja eikä se tietä lämmin ole Pekka-veljenkään kanssa, niin siihen kanssa se on alkanut särkymään. But between Brother Walter and Peter, the love has begun to crumble. Ja minä en osaa sille muuta selitystä antaa, I can give no other explanation. kuin että Valtteri veli on niiden nuorten kanssa joutunut ensin hempeyteen, nuorten synninluvallisuuteen nähden hempeyteen. Concerning the permissiveness of sin of the young Brother Walter has come on to Ei niin ymmärtää, etteikö hän olisi joskus aina jonkun vähän uvellutkin. not this that he would not have spoken unto some of them, Mutta kun tämä hedelmä on myös tullut näkösälle, but when this fruit has come out, niin kuin tuli minun kohdalle ja muiden kohdalle, että jos niitä on vain nuhteltu, niin ne nuhtelijat ovat saaneet nuhteen, mutta ei ne, jotka synnissä ovat eläneet. as has been personal and others experience that those that have rebuked, they have been rebuked, and not those that have lived in sin. Niin siinä on niin varma todistus siitä, että itse on silloin menettänyt terveellisen suolan niitä sitä kohtaa. There is this testimony that oneself has lost that healthy salt concerning them. Ja samoin kuin näitä peräisiä väärää henkeä vastaan, niin Also concerning this false spirit. minä ymmärrän asian näin, I would understand in this way että Valtteri veli on turmellut tuntoansa that Brother Walter has corrupted his conscience tässä hempeydessä, siis ennen pitemmällä ajalla noita väärää henkeä ja synninluvallisuutta vastaan. in this Italian hairstyle. In this leniency concerning sin and these other matters. Ja tässä on yksi syy, että henki ei ole enää hänelle ilmoittanut petäistöstäkään, että siinä on väärä henki. That the Spirit has not revealed concerning Pedaista that he has the wrong spirit. Mutta aivan kuin suurin luottamus on näissä asioissa omaan itseensä, että vaikka Jumalan seurakunnasta on rakkaudella puhuteltu ja neuvottu, niin That still trusting oneself that even though with love and loving instruction has been spoken from God's congregation, niin tähän asti se on ainakin uskonnollinen luottanut eniten omaan itseensä. he has still trusted himself most. Ja minä en ymmärrä tämän asian kohdalla I do not understand before this matter. muuta kuin mitä edellä on sanottu, But this which has been said already, että paras korjaus lähtisi siitä käsin, että kun Valtteri veli saisi tunnon näistä vakavista asioista. best correction would be Brother Walter would find conscience concerning these matters.
ilmoitella parannuksen, niin tämä lähtisi kantamaan sitten seurakunnissakin eteen. come unto repentance, and this will bring fruit in the congregations also. Ja tätä me vieläkin rukoilemme, ja tämäkin seurakunta saa tässä rukoilla, sillä minä vilpittömästi sanon, että se on meille rakas veli ollut ja mullekin niin kuin isä. Ymmärrätte te kai, että luonnollistakin isää itketään ja murehditaan, niin mitä sitten hengellisissä asioissa. And saying this wise, that he has also been a beloved brother and like a father unto me, and I will pray for this without unguileless heart, that he will find his conscience. Ja en minä tällä kertaa sen enempää. And that is as much as I can say at this time. Ja meidän Kyvyri on tässä pyytänyt, jos saisi apua, että hänellä alkaa sormet vaivautua, niin täältä on sitä esille. Paul Sorrell. Joo, He'll come and help. Hermits. Yeah. Also, you want to come? He's right there, so oh, right there. Just to the side of that girl. Paul, you want to come right over? He's next on our chamber to speak. Oh. Ei vielä, Hermansson on next. Hermansson ja sitten siinä. Ensin on Hermansson ja sitten on Paul Sorrell puheenvuoro. Se tulee sinun puheen oman puheenvuoron jälkeen. Hermanssonilla on seuraava puheenvuoro. Jos tulisi, olisi hyvä eri tänne eteen. Niin. Kokonaan kelvottomaksi tälle paikalle tulemaan. I feel myself completely worthless to come out of this place Ja aivan ensiksi pyydän tähän siunamista. and ask your blessing on Jeesuksen nimessä on kaikki anteeksi. Profeetta Jesaja puhuu, the prophet Isaiah says, että suloiset ovat niin saarnaajan jalat, jotka rauhaa julistavat. beautiful are the feet of those who preach the gospel of peace. Tässä on tuotu eri asioita esille, Different matters have been jotka brought vain kipeästi koskee tähän. forth which hurt the heart deeply. Olemme havainneet We have noted nyt viime parin vuoden aikana, in the last 2 years että on syntynyt sitä henkeä there has come such a spirit in Finland ja myöskin täällä, and also here että on semmoinen lain vaatima henki. that there is a demanding spirit Ja of the sitä law, on ilmestynyt täälläkin. and it has come forth Meidän here rakkaiden Suomen sukujen kautta. through our beloved Finland brothers. Tämä henki sitten sotii And tätä this Raaman evankeliumia vastaan. spirit fights against the gospel of peace. Ja minä, joka olen semmoinen hyvin huono ja kompastelevainen tällä elämäntiellä, I will have poor and stumbling on this way of tämä life, arvon aitoa meet the grace here and God's love niin suuressa määrässä, in such a se great on joka päivä amount niin kuin sylittäen annettaisiin. that it will be every day Olen monesti kiusattu ja olen monesta koeteltu. tried and tempted in many ways. Monta kertaa tuntuu, että en ole kelvollinen kirkon ovia avaisemaan. Many times feels that I'm worthless to open the church door. Ja rakkausväljet on siellä, varsinkin niin kuin Valtteri ja se poika Pekka ja And Stormi. my brothers as Monet muut well, rakkausvälit. and Storm, and other Ovat siellä Peter brothers, armon evankeliumia julistaa.
and reveal the gospel on of tuntunut niin grace. suloiselta. That's also Ja good. saataisiin jonkun askeleen ottaa That eteen. can take a few steps Tällä forward lailla. on the way of life. Ja tämä minun ajatus aivan jäi kokonaan kesken, And this walk of mine would cease jos ei tätä armon evankeliumia julistettaisi. if this gospel of grace was not Ja proclaimed. se on mulla se rukous, And I have this prayer että tämä armon evankeliumi vielä ikuisiin. that this Minun gospel of grace will loppuvakkaalla go unto the end ja of the minun world lapsilleni and my ja children minun lapsen lapsille. and grandchildren. Tätä toivon ja koen. This I hope and pray. Kiitos. Thank you. Sorvo oli. Se olisi kiva ja tuli sitten Brothers, dear brothers and sisters, Oikein huonona ja heikkona tulen tälle paikalle. as a poor weak when I come to this place, Täytyy ensiksi pyytää teitä siunaamaan. that's my gratitude. Täällä on Amerikan mantereella. Here on this American continent, Meillä on nämä vaikeuksia, joista nyt keskustellaan. we have these difficulties which we have spoken of. Että niin, ja olemme nähneet, että on niin eri seurakin nousemassa. And that there is a heresy arising, Ja myöskin, että on niin hempettäkin. and also this permissiveness. Tämähän on monessa suhteessa meille tuttua, It is familiar to us in many ways. että niin omalle lihalle olisi paljon helpompi, It would be much easier for our own flesh että olla vaiti, to be quiet että ei loukata toista. and not to offend another one, Loukata sitä toista lihallista puolta. and not to offend his flesh. Ja siinä suhteessa me teemme laiminlyönnin, And in this we do that which we shouldn't. että me emme sielua hoida. If we do not take care of the soul, Että jos me emme yksityisenä kristittynä, eli te sitten puhuja veljet, that as individual Christians or as speaker brothers, niin puhu, mitä Jumala kirkastaa. would not speak what God enlightens. Tämä tuntuu, että on yksi sieluvihollisen suuri menetelmä, jolla se koettaa tietoa nyt. It seems that it is one of the ways the enemy of the soul tries masterfully to encompass. Nyt viimeisenä aikana, kun niin on se kulkee miljoona jaloteella. These last days as he travels like a roaring lion. Ja kun se koittaa kaikella näin kiusauksiin johtaa meitä kaikkia, erikoisesti teitä puhuvaisia veljiä. And tries to bring onto the temptation each one, and especially speakers. Se siinä menetelmässä se niitä onnistuu joskus paremmin ja joskus huonommin. In this he succeeds, sometimes better and sometimes. Mutta kaunis asia on tämä meidän kaikille, But it is precious to us all että me saamme palata sille alkuaskeleelle, that we can return to those first steps, että saamme upottaa armon veneen. that we can drown in the sea of grace. Tässä aiheena niin oli pari asiaa tuoda edessä. I had in mind to bring two matters forth. Joihin minä olen sellainen kysyväisenä jäänyt. Where I have been led to the questioning mind. Ja yksi oli tämä, silloin kun Walterin veli oli käymässä idässä. Of this when Brother Walter was there in the east, Silloin kun oli idässä kesäseura.
joku vuosi takaperin. when there were summer services in the east a few years back. Ja hänelle esitettiin kysymys seurakunnan edessä, kun oli keskustelu, When there was discussion before the congregation, we asked, että onko se luvallista, is it permissible että väärä oppista tervehtiä Jumalan terveyttä. to greet one in false doctrine with God's peace? Ja Valtteri sanoi, että sen voi tehdä, kun niin, sille sanoo, että te parannat väärästä opista. And Walter said that it can be done if we tell him to repent of his false doctrine. Tämä minusta tuntuu, että tämä oli, sanoisiko, että vähän vakava tekemistä. It seemed to me that it would seem as this would be doing it backwards. Että justiin niin kuin tämän henkilön lihaa säästää. As he is trying to save this person's flesh. Että se olisi sitten helpompi sille niin keskustella ääretellä. That it would be perhaps easier to speak this way. Minulla on aina kerrottu, että onko minulla sitä voimaa, että jatkaa keskustelua niinkään pitkälle, että nopeasti paranee. I fear my own power that I have even that much to continue that discussion to encourage our repentance. Ja tämä oli yksi esimerkki siitä hengestä, joka murheiden murhe on, että on ilmaistu. And this is one example of that spirit that is revealing itself and has revealed itself. Rakkaudella minä sanon sinulle lapseni. With love I would say to you, Ja Lord, minä rakastan sinua itse, that I love you as a father. että ota opetuslapsen asiani. That take the steps of a disciple. Tästä aiheesta petäjistä suhteen on keskusteltu useamman kerran. Concerning Bethesda, we have has been discussed many times. Ja on keskusteltu siitä, että Valtteri ei ole käsittänyt sitä, että minä se on. And also this that Brother Walter has not understood what he is. Mutta rukoukseni on, että veli kirkastuu nämä kaikki asiat. But my prayer would be that these would be revealed to our brother also. Sillä me haluamme kaikki päästä kotiin. For we all want to get home Kätkäseen. hand in hand. Tässä oli nyt mitä Jumala minulle kirjoittaa. This is as much as God reveals to me at this time. Niin tässä vain ajattelin, että semmoinen välihuomautus tehdä, että Here I thought to make a indication in between. että niin, eikö elävän kristillisyyden kanta ole ollut näin, että Has not it been sown in Christianity väärä oppista ja väärä hengitistä, niin ei mitenkään Jumalan terveellä terveellä. that we do not greet one in false doctrine and false spirit. Niin vain tämä halusin mainita This tässä. I just wish to mention. Veli-Pekka Nevala on seuraavan puheenvuoron pyytäjä. Sir Peter Navala is next. Täällä on jo monilla sanoilla puhuttu tuosta etäistyöasiasta. With many words the matter concerning Bethesda has been spoken on, Ja monista muista asioista. and also many other matters. Ja tuntuu minusta siltä, että Seems to me hengen kautta ollaan kirkastettu asioita oikein
And through the Spirit, matters have been revealed in the right way. Syntiä on koetettu kirkastaa synniksi. Sin has been tried to be revealed as sin. Eri seuran henkeä, eri seuran hengeksi. And the spirit of heresy as the spirit of heresy. Väärää henkeä vääräksi. That false spirit as a false spirit. Ja kaikkia tätä on kirkastettu rakkauden hengessä. And this all has been enlightened in the spirit of love. Monenlaisten lahjojen Through manifold gifts. Lahjat ovat moninaiset, And gifts are diverse, mutta henki on sama. but the spirit is one. Tosin me kaikki puhu samalla tavalla, We do not all speak in the same way, mutta itse kuvilla omalla lahjallaan but each one with his own gift, käyttäen omaa kykyänsä. and using his own manner. Joku sanoo raskaammin, One says heavier, joku voi sanoa hienommin näin saman asian. says the matter or finer words. Mutta kaikesta huolimatta sellainen kuuluukin, But nevertheless it comes forth clear että meillä on eri seuraamuksia, that we have a heresy or excision in America, joka on jo erillisellä joukkoa. which is a separate group, Ja tämän tähden minä en siihen kaiva enempää. and therefore I will not go further in this. Mutta olen jo kauan aikaa pohtinut, että miten on kristillisyyden suhtauduttava tänäkin aikana näihin asioihin. But for a long time it has been considered how Christians should conduct themselves concerning these matters. Ja tietysti meillä on aina tiedon ja viisauden lähtökohtana näissä asioissa raamattu. And surely the place of our wisdom and knowledge on these matters is the Scripture. Näitä raamatun paikkoja me olemme kuulleet. These places of Scripture we have heard, Mutta myöskin meillä on täällä Amerikassa kristillisiä julkaisuja, and we have also Christian papers in this America, joiden kautta myöskin kirjoituksina but through which has writings, henki on puhunut the Spirit has spoken kautta vuosikymmeniä. through tens of years. Ja minä olen tutkinut esimerkiksi vanhoja rauhanlevytyksiä. And I have examined old Rauhanlevytyksiä Aivan tässäkin etsivässä mielessä, in this seeking mind, että miten on ennen uskottu how the faith has been in former days, ja mitenkä on toimittu and how we have done näissä asioissa. in these matters. Ja minä löysin eräänkin kauniin kirjeen, I found one precious letter jonka on Valtteri itse kirjoittanut which Walter himself has written vuonna 1946, in the year 1946, joka minulle vaikutti niin sattuvalta which affected me pointedly juuri näihin meidän aikamme kiusauksiin. to the temptations that we are going through at this time. Kirjoitus, jonka hän on kirjoittanut vuonna 1946. This writing that he wrote in 1946. Ja on ollut otsikkona Jeesuksen vertausten kadonneet lampaat. And the basis has been Jesus' parable of the lost sheep. Niin, jos te olette kärsivällisiä, tämä on vain aivan lyhyt artikkeli, And if you would have patience, this is a short article. niin minä luen tästä I will read from here. näitä tekstejä. This here. No, se ei ole yksi sivu ja vähän päällä. Yeah, read the whole thing. Jeesus puhuu kadonneen lampaan kuvauksella kahdessa eri tilaisuudessa. Jesus speaks with the picture of the lost sheep in two different occasions. Matteuksen evankeliumin 18. luvussa In the 18th chapter of Matthew, sovittaa hän sen vialliseksi joutuneeseen kristittyyn, he speaks of this concerning a Christian that has become faulty, jota hän velvoittaa rakkaudessa korjaamaan. which he makes as his duty in love to correct. Sitä on nuhteltava ensin kahden kesken. He is to be rebuked personally. Jos viallinen saa armon taipua, If this faulty one receives the grace to
vihoistaan parannukseen, to come unto repentance of his faults. ne annetaan hänelle anteeksi. They are forgiven unto him. Jos parannusta ei tapahdu, But if repentance does not take place, on vielä yritettävä nuhtelemaan yhden tai kahden todistajan kanssa. then we should still rebuke with one or two witnesses. Eikä vielä siihenkään jätettävä, Nor are we to leave it there, vaan yritettävä koko seurakunnan voimalla. but yet to attend with the power of the whole congregation. Vikaan joutuneen sielu on, For the soul of that faulty one, ja sen tulee olla kallis. and it is precious. Mutta jos kaikista yrityksistä huolimatta But if notwithstanding all our attempts, ei parannusta tapahdu, repentance does not take place, niin tunnottomaksi paatuneeseen on suhteet katkaistava. the one that has become without conscience or hardened of conscience, Pitä häntä pakanana break fellowship and keep him as a publican, ja publikaanina, sanoi Jeesus. and as a pagan, says Jesus. Ei hän sano, He does not say että saat pitää, jos tahdot, that you can keep if you so desire, vaan hänen sanansa on päättävän käskevä. but his word is conclusive, Ja edenkin eriseuraisuuteen langenneen asian kyseessä ollen, and yet of him that has fallen into heresy. sanotaan apostoleissa, It is said in the Apostles, kun häntä kerran tai kahdesti neuvottu on, if he has been instructed once or twice, niin pakene hän, separate yourself from him. sillä sen kaltainen on käännetty pois, For such a one is turned away, ja syntiä tekee niin kuin se, and commits sin as such a one, joka itsensä tuominut on. who has judged himself. Ulkokullaisuudessa veljellisen rakkauden teeskentely niiden kanssa, Hypocrisy, true brotherly love with them, jotka tunnottomiksi paatuneina ovat Jumalan lasten rakkauden neuvot ylön katsoneet, who in hardened conscience have forsaken the instructions of God's children. on syntiä, It is sin, ja sellaisena pimittää omankin sielun, and in such a way it secretes their own or hides their own soul, vetäen langenneiden kanssa samaan lankeemukseen. and puts oneself into the same power with those that have fallen. Monelle on etsikko ajallamme näin käynyt. It has taken place to many in this way in this time of visitation. Edenkin eriseuraisuuteen langenneiden asian kyseessä ollen, Yet concerning those that have fallen into heresy, kun Jumalan hengen valaisemassa Jumalan seurakunnassa, when in the congregation of God that is led by the Spirit of God, kristillisyyden yleisenä mielipitteenä ovat suhteet katkenneet. the general understanding of Christians is that unity has broken, Suorina ja selvinä, straight and clear, niin muutamien mielestä after those mind, ovat ne aina alkaneet tuntumaan liian ratkaisevan jyrkiltä in the mind of some it has appeared that they were too straight, ja ovat aivan kuin kristillisyyden rakkaudelta salaa, and are as secret from the love of Christ, tahtoneet saada omalta kohtaltaan, have wanted to personally ottaa tasapuolisemman asenteen. take a more easygoing attitude. Mutta kokemus on aina osoittanut, But the experience has shown että kristillisyyden rakkaus on tällä kohtalla that the love, Christian love is in this place, niin heveätä, is so light. että se ei kestä eriseuraisten suosion paine. It will not last to fall into the fellowship of heresy, Vaakalautan toisessa päässä sinne kokonaan keikahtamaan. to the other side of the balance without falling over altogether, Yli Jumalan sanan rajojen, over the borders of the Word of God. tunnottomiksi paatuneiden perässä juosseet hakijat Those that have run after those with hardened conscience, ovat useinkin lopulta aina menneet samaa tietä kuin haettavatkin. that have often gone the same road as those that have been sought. Siksi meidän on kilvoiteltava That is why we must endeavor tekemään aina Jumalan sanan mukainen terveellinen ero to make that healthy separation according to the Word of God
kadonneiden ja lihavaksi paisuneiden vaiheella. between those that have Kadonneiden taas. been lost and become bad, Ja lihavaksi paisuneiden vaiheella. between those two. Kadonneet tahton minä etsiä. I desire to seek those that are lost, On ylimmäisen paimenemme kaunis lupaus. has been the promise of the High Shepherd. Mutta lihavia ja väkeviä tahton minä hävittää. But I wish to destroy those that are fat and strong. On toisaalta hänen vakava päätöksensä. Is his serious conclusion. Kun näin ylimmäisen paimenemme jälkiä, And when the steps of our shepherd, opissa ja käytännöllisessä elämässä seuraamme, are following the footsteps of our High Shepherd in doctrine, niin joutumme häntä seuraamaan myös kärsimisessäkin. we also have to follow him in suffering. Menetämme paisuneiden, varsinkin eriseuraisten suosion. We lose the favor of those that are in heresy and become bad. Täytymme kantaa ristiä, We must carry the cross, mutta Jumalan lasten rakkaus, but the love of God's children sen kaiken kyllä korvaa satakertaisesti. still rewards it 100 times over. Se Jeesuksen sana, The word of Jesus, jos jonkun on täytynyt luopua, if someone has had to separate himself hänen ja Jumalan valtakunnan vuoksi, for Jesus and kingdom of God's sake, isästä, äidistä, veljistä, from his father, mother, or brothers, sisarista, kotistakin, of sisters, even of home, on saanut niitä satakertaisesti Jumalan valtakunnassa has received them 100-fold in the kingdom of God, ja päälliseksi iankaikkiseen elämään. and on top of this eternal life, Pitää sattuvasti paikkansa keeps itself very well, tähänkin asiaan sovitettuna. even fitted in this matter. Luukkaan evankeliumin 15. luvussa In the Gospel of Luke in the 15th chapter, sovittaa Jeesus kadonneen lampaan kuvaamaan uskotointa. Jesus shows the lost child or lost sheep to picture an unbeliever joka syntisyytensä tunnossa who in that feeling of his sinfulness on syttynyt halusta saada kuulla evankeliumia. has been ignited from the desire to hear the gospel. Sellaisen perässä kulkemisella ei ole paimenella rajoja. There is no boundaries concerning the following of the shepherd concerning such a one. Hän etsii sitä niin kauan kuin hän sen löytää. He seeks him as far as he can find him. Kristillisyydestä eksyneen asiassa Of one that is lost from Christianity, edellisen vertauksen mukaan according to the former parable, ei ole niin. is not so. Huomatkaamme tämä ero Let us take note of this difference näiden kahden vertauksen vaiheilla. between these two parables. Entä sitten ne 99? And then what concerning those 99? Edellisessä vertauksessa Matteuksen 18 In the 18th chapter of Matthew, ne kuvaavat armossa ja totuudessa pysynyttä kristillisyyttä. they picture Christianity that has remained in grace and truth, Niitä, jotka eivät eksyneet. those that were not lost. Eksyneen löytyminen, The finding of the lost one, jos se taitaisi tapahtua, if it would take place, on niin suuren ilon aihe, is such an occasion of great joy että sen rinnalla that besides this, koko kristillisyyden kokonaisarvokin, that the whole value of Christianity, niin suuri kuin se onkin, as great as it is, jää hetkeksi pienemmäksi. being smaller for the moment. Luukkaan evankeliumin vertauksessa In the parable in Luke, niillä 9, 10 ja 9 with those 99, kuvataan romavanhuskasta, pictures the self-righteous jotka eivät parannusta tarvitse. who do not need repentance. Paimen jättää ne korpeen. The shepherd leaves them in the wilderness. Aivan kuin tahtoisi hän sanoa, He would as wish to say, että teidän kanssa riitelemiseen ei minulla ole aina. I have not time to dispute with you. Minkä niille sydämeltään omassa vanhuskaudessa pimentyneille, On those that are darkened in self-righteousness,
parannusta tarvitsemattomille muuta voisikaan, And what else could we do to those who do not need this repentance? vaan että te sen evankeliumin hylkäätte Or you reject this gospel ja luette itsenne mahdottomiksi iankaikkiseen elämään. and find yourself unworthy of eternal life. Katsomme käännämme meitämme pakanain puoleen, Behold, we turn ourselves unto the Gentiles, sanoi Paavali, says Paul, paimen hengessä, in his shepherd spirit, omasta vanhurskaudessa evankelmin totuuksia vastaan viiteleville juutalaisille Antiochissa. to those Jews that were disputing in Antioch. Samat kokemukset ovat paimennen hengen olleet eläviksi tekemässä kristillisyydessä. Such other experiences in the living in Christianity Ovat aina uusiutuneet. have always come again. Kristillisyys on aina kulkenut Christianity has always traveled, irti oma vanhurskaasta maailmasta. separate from the self-righteous world, Yhtä hyvin kuin kristillisyydestä itsensä erottaneista eriseuraisistakin. even as well as those that have separated themselves from Christianity. Ja jos paimenen jälkiä seurataan, And if we follow the footsteps of the shepherd, hänen sanansa uskotaan we believe his word, ja kunnioitetaan, and we honor this word, niin näin tulee aina olemaankin. so must we always be. Mutta katuvaiseen syntiseen, sanokaamme se vieläkin, But to that penitent sinner we still say, on paimenella ja henkensä taluttamalla kristillisyydellä toinen suhte. is another matter with the shepherd and that Christian that is led by his spirit. Sitä etsitään, We seek that one, ja kun se löydetään, and when he is found, niin sitä iloitaan. we rejoice. Ei vain Jumalan lapset maan päällä, Not only the children of God upon this earth, vaan enkelitkin taivaassa iloitsevat siitä, but that angels in heaven also rejoice kun kadonnut on löydetty. when the last is found. Ja siihen me sanomme aamu. Tämä on oikein. Joo. Mutta nyt mitä nämä kirjoitat, ei sanota aamu. Aivan uskotte näin. Vielä Pekka-veljellä on vielä puheenvuoro. Minä ainakin omassa taustassani sanoisin, kyllä me ymmärrämme ne monet kiusaukset, I would say that we understand those many temptations mitä varmasti siellä saarella teillä on ollut. that have been on this island with you. Tämänkin vaikea asian kanssa. With this difficult matter, Se on meillekin vaikea, kun olemme edellä. it is difficult for us who are far. Kuinka paljon vaikeampaa se varmasti on teille, How much more difficult it is for you, jotka olette siellä myrskyn silmässä. who are in the eye of that storm. Mutta kaikesta huolimatta But nevertheless, minä sanoisin, I would say, pysytään lapsina. let us remain as children. Kuunnellaan ja totellaan Let us listen and obey sitä henkeä, that spirit joka vieläkin puhuu that still speaks Jumalan valtaa. in the kingdom of God. Me, jotka sen hengen palvelijoina puhumme, We who speak as servants of that spirit olemme itsessämme viholliset are called in ourselves ja monesti kompastelemme. and often Ja aivan niin kuin leikkivelikin on mulle monesti sanonut, and as brother he has often said, me niin monesti lyömme kirveemme kiveen. and often in the acts of his soul, Ei me voi keskata we cannot boast yksikään meistä, of one of us että meille itselle yksistään that alone for us olisi mikään erikoinen valkeus jaettu. a special life has been given. Mutta Jumalan valtakuntaan, But in the kingdom of God, josta Paavalikin on kirjoittanut Timoteuksen, which Paul has written to Timothy, joka on totuuden perustus which is the foundation of truth ja vatsas, and pillar of truth. siitä kuuluu totuuden ääni, From there comes forth the voice of truth, sekä armo että totuus. grace and truth. Ja jos me tälle hengelle kuuliaiset olemme, And if we are obedient to the Spirit, joka meitä rakastaa totuudessa, which loves us in truth, niin silloin asiamme ovat hyvin. then the matters are well, Ja me säilymme
synnin poispanijoina, remain as those who put away sin, oli sitten synti mitä tahansa. no matter what that sin is. Monia syntejä on tänä päivänä nimitelty. Many sins have been named this day. Muistakaamme vain tämä, Let us remember. että oli synti mitä tahansa. It was in whatever it may be, Ja tapahtukoon se kenelle tahansa. and to whom it may take Sillä place. on vain yksi sielunvihollisen juoni ja tarkoitus, It is just one intention of the enemy, että se saisi langettaa meitä pois hyvästä omasta tunnosta. that he could take us out, make us fall away from a good conscience. Ja näin joutuisimme, And in this way, niin kuin Paavali kirjoittaa, we will be as Paul writes, jotka tämän pitämisen ovat ylön antaneet. who have given up this. He ovat haaksirikkoon joutuneet. They have been shipwrecked. Ei nämä hengen neuvot, These instructions of spirit ei kakkase uskon tietä köyhältä ja heikolta, do not cut the road of faith from the poor, mutta päinvastoin but the opposite. juuri sille heikolle ja luonnolle To this weak and poor one, avaakin tien uudelleen rauhaan ja vapauteen, opens the road again unto peace and freedom, jonka päässä at the end of which on iankaikkinen elämä is eternal life, ja koti, jonne me ikävöitsemme. and a home that we are longing for. In the midst of these storms, Ja eikö nimessä vedestä usko kaikki anteeksi, rauhaa ja vapauteen. Sen nimessä vedestä usko kaikki anteeksi. Veli Voukusan on pyytänyt seuraavan puheenvuoron. Kyllä se on järjestyksessä ja loukutaan pyysi. Kyllä ne on kaikki pantu siinä järjestyksessä. Ei ole. Siellä on Ruonavaara sen jälkeen. Joo. Niin, että pannaan Ruonavaara vitsuutus. Joo, me otettiin. Minä panin hänen tähän. Kaiken ensiksi tahtoisin tuoda terveisiä Seattle seurakuntaan. First of all, I would want to bring greetings from Seattle congregation. Olemme nyt kuulleet täällä jo hyvin selvästi selitettynä näitä Amerikan kristillisyyden asioita. We have already heard clearly stated these matters of American Christianity. Ja tahtoisin tässä tuoda esille muutamia ajatuksia And I would like to bring some thoughts out here. ja pyytäisin teitä kaikkia, että kuuntelisitte hyvin anteeksi antavaisella sydämellä ja mielellä, koska en ole mikään puhuja. I would hope that you would listen to these with a forgiving heart, because I am not a speaker. Ja kuitenkin siitä huolimatta ajattelen, että asia on niin tärkeä, But regardless, I think that the matter is so important että ne ajatukset ja ymmärrykset, joita meillä on these thoughts and understandings that we have Amerikan kristillisyyden vaiheista from the matters of American Christianity ja myöskin suhteesta Suomen kristillisyyteen, and also in connection to Finnish Christianity, niin luulen, että se aika ei ole kukaan mennyt, jos virtaisimme vähän aikaa niin parissa. that the time is not lost if we abide a while in their midst. Olemme jo nyt kuulleet, We have already heard
että täällä on erittäin keskeisenä asiana ollut that the Walter Walter Turlan. most centermost matter has been the matter of Walter Turlan. Mehän kaikki tiedämme ja myöskin sen sydämissämme myönnämme, We all know and we agree in our hearts että Walter veli on pitkän työpäivän Herran elopainiolla tehnyt. Walter has done a long day of work on the vineyard of God, Ja me kaikki häntä sydämessämme tämän vuoksikin rakastamme. and all of us in our hearts love him for this. Mutta nyt kuitenkin hiljattain esille tulleiden asioiden yhteydessä havaitsemme, But now, recently, the matters that have come around him, että nyt on tullut sellaista eripuraisuutta ja riitaa juuri Walterin asioiden suhtautumiseen kautta. that now contention and strife has come in the way that Walter has acted. Minulla on tällainen käsitys näistä asioista, I have this understanding from these matters, että ensinnäkin Amerikan kristillisyyden ja ensinnäkin myöskin lähetystoimen toiminta that American Christianity and also the mission of America on ollut erittäin heikkoa. has been especially weak. Ja juuri tässä yhteydessä Valtteri veli on joutunut erittäin raskaan kuorman kantamaan. And in this connection, Brother Walter has had to carry such a heavy load. Monta kertaa on hän joutunut tekemään asioissa päätöksiä, Many times he has needed to make decisions in matters jossa olisi tarvinnut olla useampia kuin yksi henkilö. where there would have needed to be more than one person. Ja uskovaiset läpi Amerikan ovat kääntyneet Valterin puoleen kysymyksillä. And Christians throughout America have turned always to Walter to ask questions. Näin ollen on tapahtunut tällainen selvä kasvaminen. Thus, there has become somewhat a growing, joka ilmenee monista Valterin tekemistä päätöksistä. which comes forth of some of the decisions that Walt has made. Ja jos palasimme takaisin niihin aikoihin, kun täällä Amerikassa oli se Reino Kallio. If we return to those matters, to that time when Reino Kallio was in America, Silloin tapahtui hyvin merkittäviä asioita juuri tässä suhteessa. then remarkable matters happened in connection to this. Kallion asiat menivät näissä itäseurakunnissa hyvin huonosti, kuten kaikki me sen tiedämme. In the Eastern congregations, Kallio's matters was very bad, as we all know. Hänen muuttaessaan sieltä pois ja matkustaessaan tänne länsirannikolle, Moving away from there and traveling to the West Coast, hänen matkan tarkoituksensa oli matka Suomeen, the purpose of his trip was to go to Finland, mutta niin asia ei kuitenkaan silloin kertaa tapahtunut. but the matter did not happen in that way then. Seattle ja Longview seurakunnissa silloin oli rakas veljemme Kusti Pysuri-painija, joka kuoli siinä kevät-talvella. Seattle and Longview congregation, we had that dear brother Kastwisuri, who died that winter. Ja siellä seurakuntien yhteisestä pyydöstä oli pyydetty Peter Nordströmiä, And then, according to the united plea of the congregation, Reverend Nordstrom was asked to come tulla palvelemaan sinne niihin 4 seurakuntaan. to come and serve those 4 congregations. Ja juuri tähän aikaan Reino saapui tänne länsirannikolle. And at this point, Reino came to the West Coast. Ja myöskin merkittävintä on se, että Pekka kieltääntyi tulemasta, koska Reino oli myöskin saapunut. And this would be noted that Peter refused to come when Reino had come there. On tarpeellista selittää niitä yksityiskohtaisia asioita, It is not needful to explain those particular matters, mutta kuitenkin sitten
Sinä samana kesänä sieltä seurakunta erotti Reino Kallion puhumasta. But at that same summer, Seattle congregation separated Reino Kallio from preaching. Ja tässä yhteydessä syntyi seurakuntain välistä sekaannusta ja riitaa myöskin Longviewn, Asturin ja kulttuuriseurakuntain kanssa. And because of this connection, confusion, strife came between the churches of Longview, Seattle, Astoria. Ja heräsi tällainen ajatus, and came up this kind of a thought. Että yhteisessä neuvonpidossa ehkä tällaiset asiat voitaisiin korjata. That in a united meeting probably these matters could be taken care of. Ja silloin oli myöskin täällä Suomesta puhujaveli Hannes Kammola oli. And then at that time from Finland there was a preacher brother, Hannes Kammola. Pyyntö lähetettiin Amerikan lähetystoimelle Calumettiin. The plea was sent to the American mission to Calumet. Että lähettää sieltä 1, 2 tai 3. To send 2 or 3 from there. Ketkä he sopivasti katsovat tällaiseen kokoukseen. Whom they see fit to come to this meeting. Ja neuvonantajaksi ja myöskin kokouksen pitäjä. To give instruction and also keep the meeting. Tämä pyyntö hyljättiin ja vastauksen kirjoitti veli Törölä. This plea was rejected and Walter Törölä answered this letter. Sitten 2 vuotta myöhemmin tämä pyyntö uudistettiin. 2 years later this plea was again renewed. Ja uudelleen tämä pyyntö oli vastattu Walter Pelin toimesta ja hän myöskin kieltäytyy siinä. And the second time Walter brother rejected this plea. Ja hän esitti, että asia pitäisi jättää menneenä ja ollena unholaan. He said suggested that this matter should be left into silence and forget it. Ja myöskin sitä, että paikkakunnalla vierailevat puhujat ei saisi niitä kuormittaa paikkakuntaan kiusauksilla. And that the preachers that come to the community should not be burdened by these matters. Tämä Kalliohan tietysti meni Suomeen. This Kallio then went to Finland. Eikä tämä asia ole ajankohtainen tänä päivänä muussa mielessä kuin siinä. And it is not any longer timely, but only in that reason. Että tällä hetkellä Amerikassa vallitsevan kristillisyyden parissa olevan tilanteen selventämiseksi. That the condition to clarify the matters in Christianity of today. Näiden asioiden selvä ymmärtäminen olisi kaikille hyvin välttämätöntä. To clear understanding to these matters to all would be very needful. Tässä samassa yhteydessä sen jälkeen, in the same connection after this, tähän samaan jatkoksi ryhtyi petäjistö. Petäjistö joined into this too. Ja kuten te kaikki hyvin tiedätte, and as you also well know, ja Seattlen congregation tai seurakunta on saanut kärsiä tästä lakisyytteen ja lakihengen. Seattle congregation has needed to be to suffer of the accusation of the king in the last spirit, josta me kuitenkin itse käsitämme ja ymmärrämme, of which we ourselves understand, and että asia ei näin ole. that the matter is not so. Kuitenkin ikävintä kaikesta tässä on se, that the most sad about, most sorrowful of the matter is this, että täällä ei ole sellaista keskinäistä rakkautta ja yhteyttä, joka Jumalan valtakunnan sisällä tarvitsisi olla. That there is not here united love, brotherly love, which should be inside God's kingdom. Meiltä on puuttunut yhtenäinen keskuselin, We have lacked this central body here, joka olisi näitä asioita Jumalan sanan valossa ja rakkaudessa which would have taken these matters in the light of God's word and in love. Ja tämä on avannut tilanteen sitten yksityisille henkilöille. And this has opened a chance for individual people, Ja myöskin sanan saarnaajille and also to the preachers of the word, ottaa henkilökohtaista asennetta myöskin tähän kalliiseen ja käteistä asiaan. personal matters or
contact into this Kallio matter. Ja jos me katselemme näitä asioita totuuden valossa, And if we look at these matters in the light of the truth, niin täällä äsken pelattiin tämä lakihenki, kuiva henki syyte myöskin. a while ago, this accusation of the spirit of the law and thy spirit kind of glimmered. Tämähän on ollut hyvin yleistä täällä Amerikassa. This has been very general here in America. Ja minä ajattelen, että tässä kokouksessa olisi erittäin tärkeää, And I would think that in this meeting it would be very important että me pysähtyisimme juuri tähän lakihenkiseen käsitteeseen ja tulisimme tuntemaan, mitä tämä kuiva ja lakihenkisyyttä todella on. that we would stop to ponder on this matter of the dry spirit and the fast spirit, what it truly is. Minäkin tiedän henkilökohtaisesti mainita siitä niin paljon, I personally can mention of it that much, että henkilökohtaiset syytökset esimerkiksi minua kohtaan ovat olleet niin suorat, that personal accusations even to me have been so straight. että puhujavedet ovat ottaneet minua kädestä kiinni But preacher brothers have taken hold of my hand ja sanoneet, että älä lähde pelikotiin ja ennen kuin teet parannuksen siitä kuivasta hengestä. that do not go home before you repent of that dry spirit. Mainitsin tämän juuri siitä syystä, I mention this for that purpose. koska Lauri-veli äsken mainitsi, When Lowry brother once a while ago mentioned että täällä on yhtenäinen rakkaus puhujaveljen kesken. that there is united love among the preacher brothers. Minä rohkenen sanoa vakavasti, että asia niin ei ole. I can solemnly say that the matter is not so. Minä tiedän asioita, I know matters joissa puhujat ovat syyttäneet toisiaan, where the preachers have accused one another, ja jos todella uskomme, että on totuus, and if we believe that there is truth, niin minä ajattelen, että nämä asiat tarvitsisi ottaa rakkaudessa esille that these matters should be brought out in love ja tulla jonkinlaiseen yhteisymmärrykseen ja päätökseen, and should come into some